Salainen resepti. Varma voitto, kun käytetään tämmöstä. Tää on parempaa kuin X1R. Litra tätä yleensä näihin superitekniikoihin. Niin. Moottoriöljyä sisään ja öljynpaineet ruveta nostelemaan. Katsotaan, että josko ne tulisi. Täällä on imusarja. Alta löytyy tosiaan se roppu, mikä pitää täyttää, jos on käytetty öljypumppu irti, niin sieltä on tullut tuo öljykanava tyhjäksi, niin se pitää täyttää. Siitäkin on kokemusta, kun sitä ei täytä. Ja tosiaan täällä on nyt keppi on laitettu ja kytkin löytyy. Sähköjen pitäisi löytyä. Että. Seuraavana nostetaan öljynpainetta ja katsotaan, että käykö se. Klassikko. Loppuu akku. Ei varma. Ei. Jap. Nyt tuli. Laitetaanpa letku kiinni ja katsotaan, että... Joo. Se varmaan jäi ajot siihen sitten. Projektina myynti. Luuleeko sä, että tommonen saa tietoa CarVerticalilta? Ei saa. Miten niin? No kun ei se ole rekisteröity. Totta kai. Niin ei sitten paljon tietokantoja löydy. Ei. Mutta henkilöautot, kuorma-autot, rekisteröidyt vehkeet, CarVertical, rekkari tai VIN, koodilla Black Smoke, kyllä. 20 pinnan alennusta. Esimerkki ajoneuvo Ford Escort. Escortti. Oispa kuvia. Mitterilukema huomio, oikeustilan tarkastus huomio, vahingot huomio. Tää on kuvia. Luulen, että se on aika rutussa. Tää on tosi huonossa kunnossa. On, joo. Mutta nää selviää CarVerticalilla ja koodilla Black Smoke, niin 20 pinnan alennusta. Mä haluan nähdä täältä nyt vielä tietoja tästä. Täällä on jonkun verran jotakin tietoja. Se on jenkki. Se oli jenkki ja se on vahingoittunut ja se on itse asiassa varmaan aika lailla romutettukin. Kun on Escortti, niin siellä on varmasti ollut Blomqvistin jalka, mutta ei käy. Niin joo. Stigu. Kyllä. Eli mun hyvä ystävä. Joo. Mutta hei, käytä CarVerticalia, käytä koodia Black Smoke ja 20-pinnaisella alennusta. Yes. Mikä se siellä? Jeppe, mitä tapahtuu? Lähdetään kahtoo, että miten meidän käy. Meneekö kaikki uusi? Ei, kaikki menee hyvin. Tuokelepa leinulle, mutta... Joo. Se on väkerretty nyt. Siellä on putkistot perälle asti, niin kuin driftiautossa kuuluu ollakin. Sähköt on sekoitettu sopivasti ja... Katsotaan mitä tapahtuu. Jaa, se pyörii. Mikä meillä on täällä meininki? Täällä on hyvä meininki. Turkot ei mennä toimia tai hukkaportti auki ja liian aiksi ja
Ja Robertti on tainnut laittaa tähän kumminkin joku pauku. Mutta muuten oleva ihan peli baarilla, mutta paukkuu erikoista. Oli puhua, ettei tuu paukkua, mutta kyllähän se hyväksytään. No vain. Vähän roapiin. Oho! Ei mennyt pakiin. Niin se pakkilukku pitää muuten tehdä Se kanssa. on ihan mukava. Jopa tämä baarillakin lähtee verkkoon. On siellä jonkunlaiset jarrut kummissa. Oo. On kyllä kuulostaa hyvältä, kun tuo paukkuun pääsee tottumaan. Nuo kaarettukin ei kuulosta välillä. Tekniikka alkaisi olla piiristintä. Vähän kivunaakin tulee. Nyt seuraavaksi voitaisiin sisustaa kippu. Vielä onko sinne 12 päivää kisoihin. Ei tule kiinni. Mutta tosiaan tahto jää joko baari. Niin. Hukkaporttiin jälkeenpäin joulu. Oh, Kylläpä palauttaa. kyllä nyt on kehuttava ohjausta. Vapkaraketta tuli tosiaan ne varret ja on aivan eri peli mitä normaali tämmönen 2-kappaleen simpukka. Normaali. Mutta toki simpukka on siis täälläkin on varret olkaaksella. On hyvä ja nopea. On erittäin. Joo. Ja autokin on hyvä. Tää menee varmaan kärkikastiin tää auto. Siinä varmaan hyvä. Joo, kyllä se siinä. Onko siellä? Onhan siellä. Robert. Mitä? Missä olemme? Me ollaan Kuonaa jäärätäällä. Tänne aukeaa. Siellä on meri tuossa. Joo. On meri tämä näin. Testiajoja. Toisia testiajoja jäällä. Tää on vähän päivitelty hukkaportin ohjausta, saataisiin tahtopainetta enemmän. Ja siellä on pakkilukko laitettu, niin ei käy niinkö joskus on käynyt. Ja kiitoksia Mapeille vaihekepistä ja tuommoisesta. Ja ratiistakin itse asiassa. Mutta otetaanhan pois kyytiltä. Joo, ikinähän kaikki emme ihan täysin kohtuudella. Käytiin kokeilemaan tuossa Kuonan jääradalla tätä autoa, niin siellä sitten takapuskuri onnistuttiin hajottaa. Sitten huomattiin, että sillä käy pikkusen pakopuoli kuumana, niin kurkataan pellialle. Pojat on laittanut täällä jo kaarien tekoon. Sisusta on purettu aika lailla kokonaisuudessaan, mutta siellä on joku pikku reikä tuolla pohjassa. Ja se ei haittaa. Mutta. Tosiaan meillä oli sulakerasia tuossa, niin ajateltiin, että ei se voi siitä liikaa lämmetä, niin sehän suliste koko sulakerasia ja johtosarja mennäs palaa. Ja kaikki nämä pneumaliittimet, vaikka on täällä kohtuuviiliellä tavallaan niin kuin kompurapuolella, niin nekin suli kaikki ihan piloille. Eli teräspunosletkut nyt tilalle. Sitten yritetään saada nyt vähän pakolämpöjä hallintaa pikku softamuutoksilla ja porttiohjauksen muutoksella. Sitten epäiltiin, että roikkuisiko meillä siirtopaine. Meillä on vain yksi pumppu, siirtopumppu ja sitten 2 korkeapainepumppua. Laitetaan ainakin nyt jytkympi pumppu tuohon tilalle.
Tai ensin oikeastaan lokataan, että tipahtaako sillä siirtopaine. Ja sitten laitetaan OPD-portti ja katsotaan vähän logi- ja raidipaineista. Mutta tässä nyt on viikko ennen kisoja, eli nyt on tasan viikko siihen H-hetke, eli vähän kiirepainaa ja sitten vielä Kokkolla pari AMG-GT:tä tehtävänä. On siinä vähän touhua. Joo, mä nyt parannetun vähän näitä systeemeitä. Lämpöhanat suli tuosta, niin laitettiin vaan haara tuohon, että saa jatkuvasti kuumaa hyttiin. Onko hyvä? On. Sitten tuo Ekulle suoja ja moottorin johtosarja kiertää etäältä. Ei pitäisi lämmetä. Sitten portin ohjaus, niin se on teräspunouksilla. Tulee tuohon ja neuma siitä. Imusarjaa ja sieltä haaralla mittarille. Ja sitten laitetaan siirtopainen mittaus. Laitetaanko? Laitetaan vaan. Tsekataan, että pysyykö siellä tällä pumpulla. Jos ei pysy, niin nakataan ison pumpputilalle. Ja sitten vielä oli tuo. Mitäs se nyt oli? Niin, OPD-portti. Anne. Saadaan lukaasta railipaineen logista. Se pysyy varmasti. Hello. Joko kohtaan kaara? Kyllä niinkö viimeisiä viiä. Ja viimeisiä koeajojakin kohta vie. Maanantai. Lauantai ei ole paljon aikaa, mutta jospa ongelmat tos kohta selätetty. Tänään taas jäälle kokeilemaan ja siirtopainen mittaus. Railit taitaa roikkua. Nyt on OPD-portti tuolla. Et toki tiedä onko Roope ottanut videon pätkä. Nyt lyhyen 0,4 pumppu ja katsotaan jos saatais lämpöongelmat kuriin. Mennessä palaa johtosarjat ja kivekset tuolta ja heräyspanosletkut tulee nyt tuonne ja ei muuta. Eri. Moro. Viime silauksia. Täällä mallilla kun maalataan jo. Joo, eiköhän tää ACS:n kerki. Joo. Vähän on tuommoisia valokoiskeita täällä. Kestääköhän nää kaaret ottaa kiinni? Sano jotakin viisasta. Tää hyvää tullut. Eikö se ole aika viisasta? Nopeet flyygelit. Haisee vaan aika tolokuttoman pahaa. Terve. Terve. Mä löysin tämmönen. Mietin mistä saa tuommoinen paketti. Katsotaan nyt ensin, lähdetään siitä, että mikä tää on. Tää on rättikumi. Tää on kaunis. On. Se on Mä uusi. uskon, että se on myös hyvä. Ne on pultit mukana. Se on meille laatuosa. Meille HD. Ja nää saat Rodolta. Kyllä. Ja jos tilaa yli 50, niin se tarkoittaa, että saa koodilla Black26 ilmaisen toimituksen. Kyllä. Sitä kannattaa käyttää. Se auttaa suunnattomasti meitä. Kyllä. Ja hyötyyhän siitä itsekin. Itse kukin. Jos oot epävarma, sopiiko tuotteet tai ei. Joo, Trodolla on aika hyvä tuo yhteensopivuustarkistus. Siis rekkarilla eikä? Optio, kyllä. Eli sä tilaat rekkarilla, mutta sehän ei aina oo, jos vaikka sä tilaat rekkarilla, niin se ei aina ole varma silti, että se sopii. Niin siellä on semmonen palvelu, että kun sä menet sinne kassaan, niin sä valitset, että teknikot tarkistaa sen vielä.
ennen kuin ne lähettää sen. Sitten ne on yhteydessä, jos siinä on joku epäselvyys. Sitä kannattaa käyttää, se on hyvä. Mutta sehän kuuluu kaupan päälle. Kuuluu, joo. Oo. Ainut juttu mikä siinä on, että onko se puoli päivää tai vastaavasti menee enemmän aikaa siihen toimitukseen. Mutta se on silti hyvä, se kannattaa käyttää. No eikö? Se on todettu monesti. Kyllä. Trodolta. Käyttäkää Trodoa Black 26 koodilla. Kiitos. Uraläpäät oli säännökesiä. Semmoset pienet. Ne oli ja ne on. Noniin. Auto olisi nyt käynyt Kokkolassa teippauksessa ja toinen penkkikin sinne on laitettu vöineen ja muutenkin vähän siloteltu, että se alkaisi olla kisaan valmis. Ja nyt pitäisi lähteä käymään penkissä, kun ei päästy jääradalle oikein testaamaan, kun iski plussakelit. Ja no mitäpä siihen sitten voisi sanoa. Hieno tuli kyllä, ei voi moittia. Mutta nyt ivallaan käymään penkissä ja katsotaan, että onko siellä yhtään sitä mitä me halutaan siitä. Joo, eka penkkiveto otettu. Paljonko siellä oli voima? 140 heppaa pyörillä. Joo. Melkein ollaan tavoitteissa jo. Eipä ainakaan ollut liikaa ahtopainetta kuin alle kilossa. En tiedä mitä, pitää lähteä tutkimaan, mikä on homman nimi. Portti ei toiminut halutusti ja jousta joutuu lisäämään sinne. Katsotaan, jos sitten saataisiin enemmän. Ei sillä vasta 2500 ollut moottorilla voimaa, niin Ei sillä ei vielä pääse. sillä ei pääse. Kiire tulee. Tätäkö oikein tarkkaan kahtoo, niin voisi olettaa, että penkkireissu meni putkeen. Eikä tuonne putkeen. Joo, nesteet sylki pihalle. Luultavasti tiiviste ohivuotan. Kansi on viety plaanattavaksi ja koeponnistukseen ja tultu siihen tulokseen, että ohitusportti joutuu ohitusportin täältä, se on niin syvällä tässä pieniahtimen nielussa, että se ei vaan virtaa pakopaineiden kanssa ongelmia, niin se joutuu nyt siirtämään pakosarista ja tuohon. Se on nyt työ alla. Huomenna aamupäivästä pitää saada kansia päästä niputtamaan. Huomenna tosiaan perjantai. Ja eiköhän se lauantaiksi ole viivalla kuitenkin. Ei tässä niin kiirettä ole. Kello napsahti 1. Vaihtui perjantain puolelle, mutta siellä olisi ohitusportti vaihdettu nyt suoraan pakosarjaan. Se oli aikaisemmin tuossa. Se oli liian syvällä nielussa, että se ei vaan virrannut riittävästi. Nyt pitäisi se ongelma olla poissa. Ja jos sitä olisi huomenna päivällä penkkiä kahtua, että jos tulisi miellyttävämmät laput nyt. Pikkusen meillä on ruvennut ratti ostaa systämään. Heittää, ei oo enää niinkö suorassa.